tosiaan tämmöstä pientä ilmoittelua tästä Juha Blaze-asiasta tosiaan. Mä oon saanut nyt paljon haateja, sen takia se uutinen ei vissiin koske Juha Blazea, joten lopettakaa se hateenpide, koska mä en ollut ihan varma, siinä oli kysymysmerkkikin, niin mä en ollut varma, mutta ilmeisesti Juha Blaze on ollut pedari. Oota kuvaa. Tai siis ilmeisesti Juha Blaze on jonkinnäköinen pedari, joitain 14-16 tyttöjä ahdistellut Kimiksinkin videosta se tulee ilmi, ja Kimix on Juha Blazen kaveri. Ja tosiaan ei mulla oikein muuta. Joidenkin mukaan Juha Blaze on tehnyt itsemurhan. Otetaan huomisen, niin ehkä enemmän selviää, ja ilmeisesti YouTube on poistanut Juha Blazen kanavan. Eikä Juha Blaze ole itse poistanut, koska tietenkin jos joku jää selville, että se on joku pedofiili, niin no kuka nyt sitä YouTubessa haluaisi pitää. Tai sitten Juha on poistanut sen oman kanavansa, mutta kiitos, että katsoitte tämän videon, se olisi moro.